Heräämö on kuullut, että joitakin kansalaisia silloin tällöin harmittaa se, kun puhelinmyyjä soittaa. Usein kuulee, että puhelinmyyjien toivotaan olevan inhimillisempiä. Seuraavaksi muutamia esimerkkejä siitä, miten puhelinmyynti voidaan hoitaa maanläheisemmin niin, että tavaroita myydään ihmiseltä ihmiselle. Westerinen. Terve kuule. Semmosella kivalla asialla lähdin Teemu sulle soittelemaan, että mä en kyllä nyt millään oikein pysty puhumaan. Ai joo. Ja otetaan heti perään puhelu numero 2. Niko Kivelä. No terve. Kuule, en halua syyllistää, mutta musta tuntuu, että tuskin sä haluat, että sun lapsi ei opi maantietoa ikinä. Mitä tarkoitat? Niin, että näin niin kuin internet-aikakaudella ainoa keino pelastaa sun lapsen tietous on ostaa meidän 600-osainen tietosanakirjapaketti. Aha. Kyllä, me tuodaan se rekaala sulle kuule huomenna suoraan pihaan. Miten tää toimii? Ja no, osamaksusysteemi toimii, Niko, kuule sillä tavalla, että me otetaan sun lapsi siinä vaihdossa ja saat sen sitten takaisin, kun oot maksanut puolet. Joo, saat itse katoa valita sen aikataulun, että palautetaanko se lapsi sitten niin kuin 5, 10 vai 15 vuoden ikäisenä. Onko sulla Niko muuten lapsia? Kato, jos ei oo, niin kannattaa alkaa pikkuhiljaa tekemään, kun meillä lähti rekka pihasta jo. Kiitos, hei. Puhelu numero 3. Niko Kivelä. No moro! Joo, kato, mä vaan soitan aika pahasta paikasta, niin mä ajattelin, että mä voin soittaa huomenna uudestaan, jos se olisi sulle parempi. Kiitos, hei. Puhelu numero 4. Ja viimeinen esimerkki. Miten siis tavaroita myydään ihmiseltä ihmiselle? Westerinen. Oikein hyvää päivää. Mä ajattelin vaan kertoa, että jos et osta apulehteä, mä tapaan sun perheen. Ai joo. Eli jos et ota määräaikaista tilausta, mä kuristan sun lapset ja kotieläimet määräaikaan mennessä. Oho. Ei ole nimittäin paha hintainen paljonko lehti. Paljonko se sitten maksaa? Ollenkaan. Nyt ei mennä niihin yksityiskohtiin, vaan olisiko sulla myydä mulle akuankkalehteä, kun mä en ole löytänyt yhtään mistään sitä. Jos on, mä voisin ottaa se ihan vaan postimaksu hinnalla. On meillä. Näin me saadaan puhelinmyyjät lähemmäksi ihmistä.